Onko tämä perkele pian? Tervetuloa Hajoskamitta TVn tämän kertansa jakson pariin. Tässä jaksossa perehdytet vähän tuohon summitin painoon. Pistetään se ihan kylmästi vaan tuohon puntariin ja vähän analysoidaan sitä tarkemmin, että mitä se painaa ja mistä se koostuu. Ja sitten myöskin yksi tärkeä juttu, mikä minä olen itseäni mietittänyt, kun puhutaan painosta hirveästi. Se olisi jotenkin niin kuin hirmu tärkeä asia, se, että paljon kelekka painaa. Ja tuolla kylillä ja nettifoorumeilla sitten jauhetaan siitä, että joku kelekka on 5 kiloa kevyempi kuin joku toinen. No mihin se sitten loppujen lopuksi vaikuttaa? Miten kuljettajan paino vaikuttaa? Miten linkkulaukkujen painot vaikuttaa ynnä muuta tämän kaltaista? Eli kyllä se varmasti niin kuin siihen temppuiluun ja siihen ajamiseen se itse sen hetkinen painopiste vaikuttaa sitten kuitenkin loppujen lopuksi kaikista eniten. Että se, että minkä verran tuo laite painaa kuivana tuossa kohti. Okei, onhan se niin kuin tietyllä lailla semmoinen niin kuin nollataso, minkä päälle tulee sitten kaikki muukin paino. Mutta ehkä se paino on kuitenkin vähän ehkä semmoinen toissijainen asia noissa nykylaitteissa, mitkä kuitenkin aika hyvin on optimoitu siihen käyttöön, ajamiseen, painopisteet on optimoitu vähän niin kuin joka merkillä. Mutta mennään tähän vähän tarkemmin tuossa sitten kohta. Mutta ihan ensimmäisenä me tuo summiti laitos laitetaan tuohon ahvenvaakka roikkumaan. Se on niin kuin ihan lähtökohta. Mä vähän laskeskelen samalla noita painoja, että mitä esimerkiksi tankissa on polttoainetta tässä samalla. Öljymäärä ynnä muu vaikuttaa tietysti. Eli yritetään hakea semmoinen kuiva paino sieltä aika tarkasti, että mitä se nyt niin kuin painaa sitten loppujen lopuksi. Ja sitten lähdetään latoamaan tähän päälle niitä niin sanottu käyttöottopainoa sitten. Ja ihan sitä painoa mietitään, mikä tuolla penkalaa, kun lavetilta peruutetta helvettiin se, niin mitä se siinä tilanteessa painaa. Vähän ehkä ajovarusteita voitaisiin punnita kanssa, että ehkä yllättävän raskata loppujen lopuksi. Mutta pannaan ihan ekana puntariin tuo koko laite ja katsotaan sitten lisää. Tämä ei tule olemaan helppo homma tämä. Tankin korkin kohdalla meillä on aika lailla se painopiste näissä keleikossa. Siitähän se pitäisi vetosua tuohon ylöspäin. Ja kyllähän tästä niin kuin jännä operaatio tullaa kokonaisuutena. Me jollain liinoilla ruvettaisiin kutoamaan kiinni se. Nyt se on irti. 0,1 killa. Se on aika vähän. Se on aika vähän se. Täysin ilmassa se on siinä nyt. Siitäpä tippu lukemat. 229,2 kiloa olisi meillä paino. Ja täysin ilmassa se tuossa köhöttää olla. Sen se painaa. Ja nokkelimmat kerkii ja siellä kysyä, että no mites ajon lähtöpaino, mikä ero sillä on sitten kuivapainoa. Minäpä lasken sen teille tuossa. Tällä hetkellä tuolla tankissa öljytankki on täynnä. Tällä hetkellä polttoainetta tuolla ei ole paljon, mutta mä mittaan senkin teille. Ja sitten vielä nestetilavuus, muuten jäähdysnesteen osalta, niin katsotaan tuolta ohjekirjasta, mitä se on. Mutta tuo on 229 kiloa, niin mä sanoisin, että 220 kiloa suurin piirtein ilman öljyä ja polttoainetta, koska siellä ei todellakaan monta litraa ole tuolla tankissa. Raataosa on mulle keleekä, ei polttoainetta. Ihan niin kuin eihän se mikään huoltoasema ole, vaan ammattitaitoinen keleekka myyjä muun muassa. Öljytankki on täynnä. 3,4 litraa ja sitten mukka öljytankin tilavuus. Öljypaino 900 grammaa litra. Reilu 3 kiloa siitä. Bensa on 7 litraa tankissa. Bensan paino on 7,35 kiloa per litra. Siitä reilu vitonen. Nestettä tuli 8 kiloa, vähän reilu. Vaaka näytti ahvenvaaka 229,2, josta on öljy ja bensa pois, niin 221 kiloa. Siitä pois jäähdytysneste 7,5 litraa. Ja mä laskin sen kilo per litra, vaikka todellisuudessa se voi olla 10% enempikin. En ruvennut nyt, ei ole sitä mittaria, millä pystyy jäähdytysnesteen
tiheyden mittaaminen. Päästiin tuommoisen kuin 2,13,5. Esiteluppa 204 kiloa tälle 154 turpolle. Eli 10 kiloa on tuossa heitto. Tähän kuivapainoahan nyt ei päästä sille ihan käsikistä, mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa. Onko siinä esimerkiksi linkkukiinnikkeet, remmit, akuut ynnä muut tämmöiset. Mittarista, onko tuopa sillä pienemmällä mittaristolla mitattu vai tuolla isolla digimittarista, siinäkin varmaan on heitto. Sitten jos mietitään, mitä mulla on mukana, kun lähdetään ajamaan tuonne Kelekalla pitkin mehtiä. No se paino, mikä yleensä mukana, niin sehän tullut tietysti telatunnelin päälle. Eli se loppujen lopuksi aika kaukana sitä optimipainopisteestä, mikä on sinne tankin korkin kohdalla suurin piirtein. Ja siihen se olisi niin kuin hyvä saada se massa tietysti mahdollisimman alas, mutta no, telatunnelin päällä se yleensä on. Ja sen takia, että on niin kuin aika merkityksellistä, mitä siinä on. Esimerkiksi jos mietitään, että meillä on linkkulaukku, tämmöinen mulla on umpisen laukku mukana. Siinä kamaat, sitten on vaikka kallonanpönttööljy ja sitten sen kallonanpöntö alla on vielä 15 litraa suurin piirtein polttoainetta. Se on aika raskas kuorma ja se tulee hyvinkin sinne väärään paikkaan, niin kuin painopistettä miettii. No mitä mulla on mukana? Mulla on ensinnäkin tämmönen umpisen laukku. Tää on pirun hyvä minun mielestä ollut. Mä oon itse tässä tykännyt. Tässä on kiinni lapio. Ja sitten tämmönen oksasaha. Ne on niinku vakio tässä jutussa. Sitten täällä laukussa on ajoreissulla yleensä tietysti varalasit, fliisetakki, lämpövuoksi, varahanskat. Ja mulla ne on tämmöiset batterihanskat. Batteri, eli also known as virtapankki. Sondi, tämäkin on nyt jotenkin vakiovarusteena ollut aina tuolla, että se ei unohu. Vähän kameraossa, no tää ei ole tietenkään pakollinen kellekään. Otsalampu teline kypärään. EA-paketti, siellä on 3 kappaletta lämpöhuopia muun muassa perus, sekä perussidontavälineet, haavojen varalla ynnä muuta. Nippu sitten, tietysti litran pullo vettä. Sitten kenttäpullo, eli mulla on, litran kenttäpullo ja 1,5 litran pullo. 2,5 litraa on ihan puhasta vettä juomatarkoituksen mukana aina tuommoisilla harvoilla työkaluilla tässä on pärjätty. Toki meillä on nyt tässä se, että monesti työkalukuormaa jaetaan eri osallistujien kesken, mitä meitä porukassa aina on, että kaikilla ei tarvitse olla kaikki työkalut mukana. Kun jolla on jotakin, niin sitten meillä on koko porukalla kaikki. Gorilla teippi, ehoton. No tuo tietysti vähenee tässä kauan mittaan aina. Nyt se on täys, mutta keväällä se on pelkä pahvi hylsy jäljellä, otsalamppu, käynnistysnaru. Siinäpä ne melkein on minun kamat, mitä niin keskimäärin on aina mukana. Tietenkin sitten kovilla pakkasilla pistetään vähän lisätakkia ja muuta sitten matkaa vielä, mutta mä näen, että tässä on mulle kaikki tarvittava. Vararemmi on tietysti kelekassa, eli se ei nyt liity sillä tavalla tähän pakettiin. Mutta katsotaan, mitä tämä painaa tuolla ahvenvaakassa ja katsotaan sen jälkeen, että miten se sijoittuu tuo. No. Kyllähän se niin kuin lajinsa vaan painaa. 8,6 kiloa. Plus, mitä tästä nyt vielä puuttuu, no ruuat tietysti. Pari bilispizzaa, 0,5 kiloa ehkä. Olisiko se pari 100 grammaa per paketti ollut tai jotakin. Tai leivät tai jotakin. Se on 9 kiloa. Huom, kuivana vielä. No miten sitten nämä ajokamat? Kyllähän meillä pitää olla kamat niskassa, kun me tuolla ajellaan. Niin lähdetäänpä kahtomaan ne. Ja nämä on tietysti vain minun kamat. Mä en ole koskaan mitannut, paljonko ajokamat painaa.
Mutta sehän voi yllättää kyllä niin kuin, lähinnä negatiivisesti summa, että mikä se on. Mut siikat. Jep, jep. Ja jätesäkkiin pannaan sinne kelekakengät ensin. Niistä tuki. Kypärä, mallia hiilikuitu. Hanska. Aina lasitti tarvitaan vähän. Mitä muuta. Polvisuojat. Kevyet, nää ajaa meillä raskailla, vaikka pitääs. Polvitupi on paljon parempi kuin tuolla iskusuoja. Pistetään sitten vielä tuo haalari. Toimii mutta LK-haalari minun pituisella kaverilla ihan hyvin. No, siinä ne. Lähdetään puutariin. No en tiedä kyllä. 7 kiloa kamoista. Ei kyllä tunnu kovin paljolta. No, nyt kun on pikkusen puntaroitu noita painoja, että mitä ne oikeasti on, niin otetaanpa pikku analyysi tähän väliin, että mitä meillä tässä on. Ja niin kuin nähdään tuosta taulukosta nyt, niin kelkan kuivapaino on 2,13,5. Okei, täystankki bensa 36 kiloa polttoainetta, 1 kilo paino, tai 1 litra polttoainetta painaa sen 7,35 grammaa, öljyä, täystankki, jäähdytysnesteet päälle, niin se on jo 2,5 kiloa, kun me ollaan niin kuin kelekkaan valaaminen lähtö. Okei, se on ihan hyvä luku. 1% kelekan kuivapainosta on 2,14 kiloa oikeastaan, mikä tarkoittaa sitä, että jos me halutaan keventää 1% kelekan painoa, niin mitä se vaatii? Iskareista se saa pois, heitetään sinne vähän ilma-alustaa, ilmatoimista alustaa alle. Ehkä vähän muoveista, heitetään sinne jotakin heliumin muoveja paikalle. Tämän tämmöistä. Aika kallin kuulosta. Sitten jos mennään vähän alaspäin, niin tuo linkkulaukku sisältöinen 8,6 kiloa. Se on se minun kamoilla sen verran. Hanskalokerros oli vähän reilulla 300 rammalla, siellä oli sitä pippoa ja sitten siellä oli vetoremmiä ja muuta. Varaa hihno painaa 0,5 kiloa, 500 rammaa suurin piirtein. Niin nyt ollaan jo 260 kilossa pyöreästi, kun me ajetaan sitä railerilta se kelekka poikkeen näin ikkeästi ja sitten lähettävästä ajamaan. 260. Kuskin päällä ajokkamaan, no se minua vähän yllätti, 7 kiloa. Se ei jotenkin tunnu isolta summalta. Ja siinä on tosiaan kaikki. No sitten liikkeelle lähtöpaino. Ajoo kamoinne, niin on tuommoinen 266. Joo. Siihen kuskin paino, no sä voit niinku tähän kaavaan laittaa se oman paino, että paljon se on. Mulla se on 950, kun mä menen vaakalla seisomaan. Niin se on tuo. Ja siihen muut vaatteet päällä, siinä on vähän kerrastoa ja kalsaria ja vaikka mitä sitä nyt ihmisillä vielä yleensä on. Noin niinku vakiona kelekkaille lähtiessä. Niin päästään tuommoiseen kuin 365 kiloa, kun se kelekka liikkuu tuolla maastossa jouhavasti. Ja se on aika paljon loppujen lopuksi. Et silleen, jos me 1% puotetaan kelekan kuivapainosta poikkeen 2,2 kiloa suurin piirtein, mitä se maksaa, niin se on aika häviävän pieni osa sitten loppujen lopuksi. No, joku voi tuntea sen persauksissaan sitten, että miten se on niin kuin helpottanut ajaamista ja kaikkea tällä tavalla. Mä vähän epäilen aina näitä asioita. Tämä nyt meni taas semmoisen vähän pohdinnaksi tuon painon suhteen. Miltä tämä niin kuin kuulostaa? Että onko tuo niin kuin raskas yhdistelmä? Miten ehkä sun oma liikkeelle lähtöpaino tuossa kelekassa, niin miten se rakentuu? Onko sulla paljon kamaa aina mukana vai ootko optimoinut sitä? Pistä vähän kommentteja ja ehkä tipsejäkin tuonne alasta, miten sitä voisi niinku kehittää tätä painohommaa tuossa omassakin kelekkailussa ja tipsejä vähän muille. Jos tykkäsit, niin tiedät kyllä. Kommentoi, tykkää ja eihän sitä tiedä, vaikka tilaat kanava ja laitat sitten vielä kaverille vinkin kanssa, että katoppa tämmönen on tämä homma, tämä uusi summitti ja tuon verran se painaa. Palataanpa seuraavassa jaksossa.